tuli vaan puhetta tosta. Siinä on kaljapullo. Mut se siitä kaljapullosta ja se siitä jutusta. Ja sen kestävyydestä. Tässä tosiaan tuli nyt mieleen tämä Wii-hommeli. Nintendo Wii, jossa on versio 4.0 firmware. Siihen sitä Homebrew Channelia asenneltiin. Nyt siellä se on. The Homebrew Channel. Ja sitten löytyy Backup Channel. Tosiaan täytyy tehdäkin vähän useampia erilaisia kikkoja ennen kuin kyseisen kanavan sinne sai. 4.0 viihin. Nyt se pyörii siellä hienosti. Tässä on mielestäni hieno alku. Näin hienosti se reagoi meidän kutsuumme. Näin. Näin se toimii. Tosiaan siinä piti tehdä sillä, että asentaa sen tämmösen, alata taas tämä VAD Managerin kautta tämä kanava tänne, tämä Homebrew Channel. Eli tällainen kanava. Tämä on se teknokonsolas, mikä oli näin toisessakin viissä. Nyt ei olla kiinnostuttu siitä enää, mutta tämän kautta piti tosiaan, ja sitten sen Banner Bomb Exploitin kautta, sen Banner Bomb Exploitin olen ottanut pois täältä. Täällä ei ole enää kuin Nintendo-emulaattori ja sitten tämä VAD Managerin 1.4-versio. Tämä on tuosta vaikka Nintendo NES-emulaattori, tuon koneen emulaattori, mikä tuolla möllöttää tuolla alla. Siinä onkin semmonenkin kone alkuperäisenä, mutta tässä on nyt emulaattori. Tämä ihan täydellinen ole, ja tämä päivittykin tässä vähän aika sitten, mutta kyllä tämä nyt ehkä ajaa asian jollain tasolla, jos ei jaksa tuota käynnistää tuota konetta. Otetaan tuosta DuckTales. Näin se käynnistyy ja normaalilla käynnistetään ja otetaan Amazon meille. Ensimmäiseksi äänet, sitä huomaa heti ensimmäisenä, vaikka on päivittynytkin, että ei tämä ihan täydellisesti toimi, mutta kyllä tämä sillä lailla pelaa, että tällä voi nyt pelata. Sikäli miten nyt emulaattorilla voi pelata, tietysti onhan se videopeleillä ihan huomattavasti helpompaa kuin siitä PC:n ruudulla, koska tässä on kuitenkin Wiimote, millä sitä voi pelata. Näin. Näin, siinä on Wiimote. Main menu. Näin. Exit. Ja voidaan sanoa, että näillä kehittäjilläkin kyllä huumoria. Taas tuosta home-nappi. Ja otamme exit. Do you really want to go to exit to the boring system menu? Mennäänpä sitten sinne boring system menuun. Mutta tämä oli todella vaikeaa jo saada tänne. Tai vaikeita pienen pohdinnan alla. Mutta näin, ja tuossa on meillä Varet Launcher. Hyi. Mutta hienon näköinen se on kuitenkin. GameCube Backup Launcher. Ja backup. Kaikkihan sitä kutsuu backupiksi. Mutta voihan sitä nyt kutsua backupiksikin. Onhan näitä pelejäkin tuolla jonkun verran. Semmoista. Tästä tähän.